Morjesta! Mä haluan aluksi kiittää sua siitä, että sä katsot ja kuuntelet näitä mun podcasteja. Ja jos sä tykkäät tästä kontentista, paina videolle thumbs up, subscribe tää kanava, jos et saa sitä vielä tehnyt, ja ilman muuta kerro tästä videosta ja tästä kontentista sun kavereilles. Mä haluan ottaa pienen ajan sun päivästä, jossa mä kerron nopeasti sulle mun treeniohjelma sekä valmennuspalveluista. Mun verkkosivuilla testoriginal.comista sä löydät kaikki mun treeniohjelma sekä valmennuspalvelut. Sieltä löytyy kattava lista erilaisia valmistreeniohjelmia, jotka ovat erittäin edullisia sekä toimivia. Jos sä haluat esimerkiksi kasvattaa tosi paljon lihasmassaa, niin tällöin mä suosittelen sulle mun Kova Ydinmassa 3 treeniohjelmaa, joka on erittäin tehokas treeniohjelma, yksin suoritettava, ja se pitää sisällään erittäin laajat videoopastukset, miten sä pystyt suorittamaan nämä treeniliikkeet erittäin tehokkaasti, kohdentusti sekä ennen kaikkea turvallisesti. Jos sulla on halua oppia itse ja laajentaa sun tietotaitoa niin treenaamisesta sekä ruokavaliosta ja mahdollisesti haluat itsekin toimia personal trainerina, niin tällöin mä suosittelen sulle mun kehorakennuskoulua, joka on verkossa käytävä personal trainer kurssi, jota sä voit käydä omaan vauhtiin läpi. Tässä kurssissa mä opetan sulle videoopastuksena kaiken mun tietotaidon treenaamisesta, ravinnosta, ihan aloittelijatasosta jopa sinne kehorakennuslavalle asti. Eikä tää kehorakennuskoulu on erittäin kattava kurssi, jossa mä annan sulle kaiken mun tietotaidon ja se sopii ihan aloittelijoille tai jopa kokeneille treenaajille. Jos sä taas etsit itsellesi mentoria tai personal traineria, valmentajaa, joka räätälöi sulle kaikki treeniohjelmat, ruokavaliot ja vie sut sun tavoitteeseen, niin tällöin tästä löytyy sulle erittäin pätevä sekä intohimoinen valmentaja. Ja jos sua kiinnostaa tietää lisää mun valmennuspalveluista tai kehorakennuskoulusta tai mun valmistreeniohjelmista, niin lähetä mulle Instagramissa viestiä. Mä ilman muuta haluan auttaa sekä vastaa sun kaikkiin kysymyksiin. Eli jos sä etsit itsellesi ammattitaitoista ja intohimoista valmentajaa, laita mulle IG:ssä viestiä ja katsotaan, mitä mä voisin tehdä sun eteen. Pidemmittä puhetta, laitetaan podcasti pyörimään. Alrighty, sitten lähtee yritys numero 2. Meillä oli podcasti Pekan kanssa tuossa aikaisemmin, mutta mulla oli kaatunut lähetys tai nauhoitus ekan 10 minuutin jälkeen. Ja harmitti kyllä niin paljon, siis niin paljon. Näitä on käynyt muutamia, ehkä 6 podcastia kaiken kaikkiaan on mennyt sillä jonkun korruptoitumisen takia vaan vituiksi. Ja mä sanoin, että näin jää harmittaa pitkäksi aikaa Pekalle. Siinä mä olin silleen, että mun on pakko vaan kaivaa jotain hyvää tästä. Mä vaan mietin 2 päivää, että ei helvetti, en mä kyllä keksi mitään, että mä tein 2,5 tuntia töitä turhaa tässä, että en mä kyllä keksi mitään hyvää, niin mä väkisin tein nyt sillä, että ei kun nyt mä teen tässä jotain hyvää. Ja mä käänsin toimiston ympäri, rakensin kivan taustan, kävin nostaa uuden monitorin, että tuota samaa ongelmaa tapahdu. Kävin hankkimassa parit LED-valot ja uutta ideaa ja visio koko podcasti on tulossa nyt, että niin kuin muuttuu vähän tämä mun tyyli, erilaisia vieraita. Että se oli loppupeleissä, mä niin kuin väkisin kaivoon siitä jotain hyvää ja niin kuin, että se oli vaan väkisin pakko. Kävi paska juttu, no miten mä saan tästä paskasta niin kuin jotain hyvää. Ja nyt lähtee niin sanotusti mä niin kuin season 2 pikkuhiljaa käyntiin näiden podcastin kanssa. Nyt näitäkin on yli 80 jaksoa jo nauhoitettu, niin on tässä jo tunteja istuttu. On, ja niin kuin on aina, että aina pitää käydä sillä pohjalla, että voi nousta ylös. Että näin se vaan menee. Että niin, tai se on ikävää, että se on vähän niin kuin tolleen, että kaikki championit, niin ne on yleensä käynyt tosi pohjalla. Ehkä ainut semmoinen tarina niin kuin jostain mestarista ja tällaisesta, mitä nyt tässä tulee nopeasti mieleen, jolla ei ole välttämättä, tai mä en ole aika kuullut semmoista kunnon Rocky-tarinaa, niin on Big Ramy, että sille ilmeisesti aika lailla sponsoroitiin ja maksettiin koko lysti, ja kunhan nyt on tuossa meidän experiment, ja me tuodaan valmentajat ja ruuat sulle ja aineet ruiskussa valmiina, tiedätkö, niin kuin, että oot vaan ja me maksetaan kaikki, että siitä mä sain niin kuin, se Oxygenin omistaja tai joku näistä oli joskus sanonut, että se on vähän semmoista, niin kuin, että ei tavallaan käynyt semmoista tosi kovaa polkua, niin kuin Mike Tysonit sun muut tiedät, niin kuin, että oikein semmoinen true elämänkoulu. Joo, tai sitten vaikka Phil Heath, niin en mä tiedä, eihän sekään nyt varsinaisesti superlahjakas kaveri. Heti tapasi Jay Cutlerin ja lähti sieltä niin kuin etenemään. Niin, että kyllä siellä niin kuin on näitä, mutta sitten
kaikilla on varmasti semmoisia juttuja, mitkä ei tule sosiaalisessa mediassa, ei millään tavalla esiin. Kaikilla meillä niitä on semmoisia asioita, että varmasti sillä Big Ramilläkin saattaa olla jotain isojakin asioita semmoisia, että ne on voinut... Niin, eihän me puhuta hänen kieltään, että eihän me tiedetäkään sitten, mutta... Joo, kyllä. Kyllä. Miten sulla? Sullakin on kuitenkin ollut tuota selkävaivaa nyt semmoinen, niin kuin, että puhuttiinkin siinä viime kerralla jo, että vähän niin kuin hanskat tiskiin pisteissä melkein käytyyt, niin kuin, että et luovutus melkein ollut jo asia, että tuleeko tästä hittoa enää mitään, kun menee tukipilarialta. Se oli taas kerran viime kisojen jälkeen, viime marraskuun jälkeen, niin tuossa keväällä siitä me keskusteltinkin viimeksi jo tuota, niin sehän oli mulla helmikuussa tänä vuonna, niin taas se meni sitten ja oli siinä useamman viikon ja sitten lähdettiin sinne jenkkireissuun ja toukokuussa ja vietettiin siis tuolla Floridassa koko toi toukokuu ja mun oli tarkoitus siellä reenata tuon Derek Lunsfordin kanssa muun muassa. No sekin meni vähän plörinäksi kun se lähtikin sitten Pittsburghiin, mutta tota, ei mitään, se oli muuta hieno reissu ja näin, vaan tota, mä sairastan sillä johonkin AC-flunssaan ja tota, oli ajatuksena, että no otetaan tämä nyt sitten ihan lomaan kannalta, ihan täysin sille, että niin ei mitään, yksi yö niin yskäsin ja alaselässä kävi semmoinen tunne, aamulla en päässyt sängystä ylös ja 7 viikkoa en pystynyt kunnolla reenaamaan tuossa. Kuinka pitkään sulla oli muuten ollut sit lennosta siihen yskäsyyn, että oliko se joku semmoinen, että sä oot ollut niin pitkään paikallaan, tiedätkö, tälleen ja se on mennyt jokin suojakramppitilaan, tiedätkö, ja Me oltiin tota, oltu vajaa, me oltiin viikko oltu jo melkein. Me oltiin just silloin Tampassa, kun tota, se tapahtui se yskäsy. Ja tota, me oltiin, mentiin ensin Fort Lauderdale ja oltiin siellä suunnilleen viikko. Ja sieltä mentiin Tampaan. Ja siellä oli tarkoitus reenata Derekin kanssa, mutta tota, se nyt jäi taas sitten. Ei näihin jenkeihin ole luottamista perhän. Sitten se, siellä niin se vaan tuli ja... Eli ei se nyt sitä lennosta, mutta toki hei, me ajettiin paljon autolla siellä. Meillä oli tosi siisti auto, semmoinen Mustangin Shell tai Shelby GT oli siellä avoauto, niin sitähän tuli vaan ajettu ja ajettu. Tulikohan, en nyt muista tarkalleen tässä diettipäässä, mutta olisiko 3 500 kilometriä tullut ajeltua siinä reissun aikana toukokuussa, että kierrettiin se koko Florida läpi. Oli siis kyllä, niin kuin, vaikka mulla se selkä meni, niin silti niin ihan mahtava kokemus oli kyllä niin kuin kierrellä ja ajella sellainen pikku road trippireissu ja pysähdellä eri kaupungeissa. Ja siitä ei vitsissä viimeksi puhuttukaan, niin tuolla Fort Myersissa niin oli hauska semmoinen oikein stereotypinen tarina jenkkiläistä moottoripyöräkerhosta. Kaikkihan tietenkin niin kuin leffoissa ja muissa aina näyttää, että semmoisia tosi niin kuin väkivaltaisia ja pahoja rosvoja on ne tota, moottoripyöräkerholaiset ja muuta, niin siellä oli semmoinen niin kuin motelli, tien varsin motelli, johon me päätettiin jää sitten yöksi, niin tota, käytiin kysymässä huonetta sieltä ja sitten ne sanoivat, että joo, täällä on aika täyttä nyt, että tänne just tänä viikonloppuna niin semmoinen moottoripyöräkerho oli tota, varannut sieltä lähestulkoon kaikki huoneet ja muut, ja ei mitään, me mentiin sitten uima-altaalle ja katsottiin, että voi hyvää ihme, täällä joku toista sattaa liiviporukkaa siellä ja tota, mentiin sitten katsoa, että sopisiko ne jonnekin vähän aurinkoa ottamaan. Ja, no, nehän rupesi heti, kun siellä oli vähän niin kuin hihattomassa ja muuta, niin nehän rupesi heti siellä, että kuka sä luulet olevasi ja tälleen. Ja, tuliko ne jopa niin kuin törkeä? Joo, ne tuli siinä ja ne rupesi kunnolla niin kuin ihan vittuilemaan siellä ja muuta. Ja sitten oikeasti? Joo. Mä kerron loppuun, niin se oli hauska, kun siinä oltiin sitten aurinkoa ottamassa ja tota, sitten siihen tulikin joku tyyppi ja sanoi, että hei, se on minun paikka siinä. Sellainen iso kaveri tuli, iso mahainen kaveri, partakaveri, että se on hänen paikkansa, että tota, mitä sä siinä teet. Mutta sori, että tulee vaan tuohon ja ei mitään, sitten sieltä tuli joku toinen kaveri ja se sanoi, että ei oikeasti, ottakaa vaan ne paikat, että nää vaan tässä vähän pellelle ja muuta. No me otin sitten aurinkoa siinä ja tuota, 1-2 avasin silmät, kun jotain huutelevat siellä uima-altaassa se porukka ja muuta. Mä olin ylös ja katsoin, niin se, että tule tänne sieltä uimaan, että mikä sun nimi on ja muuta. Sitten sieltä tuli altaasta yksi isompi tyyppi ja
käveli minun naaman eteen ja otti vaan kiinni minusta ja heitti sinne uima-altaaseen. Ja mä ajattelin, että mitä helvettiä, että mikä niin kuin juttu tää, että onko nämä oikeasti tämmöisiä. Ja ei mitään, sitten sieltä tuli niitä vaimot tuli juttelemaan siihen minun vaimon kanssa ja minun kanssa. Ja sitten sanoi, että me leikittää tässä oikeasti. Mä sanoin, kyllä minä vähän ehkä sille aavistelinkin. Ja loppuun niin se oli aivan älyttömän siisti kokemus, kun sieltä tuli se kaikista kovin konkari ja sitten se sanoi, että se on tämmöinen niin kuin hyvän tekeväisyysjärjestö, kunhan vaan leikillään kiudottaa ja muuta. Ja nehän otti meidät sinne ihan niin kuin täysin mukaan ja me istuttiin niiden kanssa iltaa ja ne tarjoli meille siellä juomia niin paljon kuin ikinä oltaisiin haluttu juua. Ja se oli ihan huippukokemus lopulta, mutta se oli niin stereotypinen, tiedätkö, semmoinen jenkkileppä, jossa joku tämmöinen vieras porukka menee jonnekin paikkakunnalle ja sitten siellä on tämmöisiä prätkäporukoita ja muita ja ne koko ajan piikittelee siellä ja koko ajan ovat silleen tosi vihaisen näköisiä ja muuta. Niin joo, mäkin olen asunut Amerikassa, mä jonkin verran tiedän tuommoista kuin Amerikan small talk-kulttuuri ja tällaista, niin se mä vähän olinkin, että toi ei ole normaalia, että joku oikeasti vittuilee, vaan se on niin kuin australialaiset tekee sitä vielä, mutta ne tekee sitä oikein niin kuin sille, että niin kuin ne huutaa sulle, hei fuckface, tiedätkö, ja sä oot se, niin kuin, kuka vittu ton sanoi. Niin kuin, niin. Amerikkalaiset ei tule heti tolleen, mutta ne, et se kuuluu vähän sellaiseen kulttuuriin, niin kuin, että Suomessa, jos sä sanot niin kuin jollekin, että hei kullinaama tai jotain, tiedätkö, niin kuin, ei, niin. Se on heti niin, jep, saman tien. Kyllä mäkin olen saman tien niin kuin Suomessa. Se on jotenkin se kulttuuriero. Kulttuuriero on suuri. Tämä Brasiliassa on kyllä myös varmaan aika lailla sama, että jos sä lähdet vittuilemaan tai jotain, niin kyllä sitä niin kuin tarkoittaa heti vittuilu. Täällä taas ollaan tosi niin kuin... esimerkiksi täällä sä et voi kävellä kadulla ja katsoa toista 2 sekuntia pidempään silmiin ilman, että sä sanot sille hyvää päivää. Tiedätkö? Suomessa sä kävelet kadulla, sä näet joku vanhan tuttavan, jolle sä et ole puhunut 10 vuoteen. Sä käännät katse näkkiin maahan, ettei sun tarvitse keskustella se ihmisen kanssa, tiedät sä. Niin on. Jotenkin maassa vaan tavoite, tommosia kulttuurieroja on. Ja se on itse asiassa mun mielestä hienompi juttu myös niin kuin reissaamisessa. Kun sä pääsit kokemaan ja elää sitä, niin kuin, että sä oot ton kokemuksen, ton muiston, sä et tule ikin unohtaa, tiedätkö, sä muistat sen lopun elämää ja noi on mahtavia sillä tavalla. Joo, se oli aivan mahtavaa niin kuin kokemuksena ja siis sittenhän siinä oli vielä, me vaihdettiin yhteystiedot siinä ja muuta. Se oli siis semmoinen moottoripyöräkerho, että siinä on myös sitä rikollisuutta, mutta ne on siitä lähtenyt tämä porukka vähän niin kuin irtaantumaan ja ne siis näille kaatuneille tekevät kaiken näköisiä lahjoituksia ja muuta, niin semmoinen porukka se oli ja ei mitään, semmoinen reissu oli meillä se ja siitä sitten tosiaan Suomeen tultiin ja pitäisi miettiä, että tässä syksyllä lähteä kisaamaan ja ei meinannut päästä reenaamaan kunnolla ja mä siinä meinasin jo taas kerran vähän, että vittu pitääkö tässä olla, niin kuin taas heittää hanskat naulaan ja miettii sitten asiaa, mutta sitten päätin, että kyllä se niin kuin aloitetaan heinäkuusta tuo preppi ja ruvetaan sitten. Ja sä aloitit prepin selkä kipeänä? Joo, mä aloitin sen silloin, no heinäkuun alkua oli se, niin se oli semmoinen, että piti aika varovasti tehdä ylipäätänsä ja muutenkin kaikki. Kyllähän se vaikuttaa, kun sulla on siellä semmoinen vaiva, mikä vaikuttaa ihan kaikkeen, mutta anyway, ruvettiin tekemään ja olihan siinä taas semmoinen vähän, paino oli aika alhaalla. Ja sitten kun on pitkät breikit ollut kaikesta siinä ja semmoinen niin kuin viimeisen päälle vätyysolo ja muuta. mutta siitä sitten lähdettiin etenemään ja nyt voi pitää lähettillä kyllä sanoa, että kyllähän se kunto alkaa olemaan aika hyvä. Ja hauskintahan tässä on se, että kun painohan mulla ei ole muuttunut sieltä niin kuin oikeastaan mitään, se ei ole laskenut yhtään, tai oikeasti. Pekan paino ei ole tippunut eikä noussut kesädietin aloituksesta, mutta massa on muuttunut, että kirjaimellisesti näskiä ja nestettä ollaan muutettu kuivaksi lihasmassaksi.
Kyllä. Tuossa tuli hauska juttu nopein mieleen, tai ei ole hauska, tai itse aika fucked up, mutta tuosta kulttuurijutusta vielä tuli vähän haikea. Mä olin Romaniassa ja tutustuin siellä muutamaan paikalliseen. No, niillä paikallisilla oli sitten omia kavereita ja sitten mä vaan niin kun ajaudun vähän huonoa porukkaa. Mä menin niiden mukana yhdelle klubille ja sitten siellä klubin niin kuin VIP-tiloihin, sinne henkilökunnan tiloihin. No niin kuin, mä tunnetaan omistaan, se on mun frendi, mennään tänne. Ja se on, sä oot suomalainen vierasta silleen, että saa kunnia hänelle näin. Ja mä menin tietysti sinne ja no sä mä sanon aluksi, että nämä ihmiset oli oikeasti pahoja ihmisiä. Että ne ei ollut vähän, että ne liikuttaisi kokaiinia tai jotain, vaan niillä oli tosi pahoja touhuja. Mut mä en tuntenut niitä sen enempää ja tälleen, mutta mä näin sen jutun ja mä mietin, niin kuin, että god damn, niin kuin, että tää ei oo, tiedätkö, vähän se niinku, että ei näin. No, mut en mä voi vaan lähteä siinä, tiedätkö, mä nyt olin siellä, tiedätkö, niinku, no tässä mä nyt oon, että kunhan mä nyt en liity mitenkään mihinkään ja on minding my own fucking business, tiedätkö. Sitten mä olin vaan sillä niinku, että kysyin sen mun friendiltä, että kun se jengi poltti pilveä ja veti kaikkea tietysti, niinku, mä kysyin vaan, että saako sitä smokkaa? Kaveri, joo, totta kai, polta vaan rauhassa, niin kuin, että saako sitä sisään polttaa. Mä aloin käärimään jointtia siinä, tiedätkö? Ja sit se omistaja, se big boss tulee sinne. Se näkee, mä käärin jointtia siinä pöydällä. Sit se puhuu romaneksi, niin kuin, mitä vittua toi tekee? Niin kuin osoittaa mua sormella sillä, niin kuin, että mitä helvettiä sä luulet tekevästä? Niin kuin. Sit mä vaan niin kuin, mä olisin, että ei vittu, että mä niin kuin, I'm just minding my own business, niin kuin, että miten mä tämänkin jutun kusin, tiedätkö? Mä ajattelin, että mä luotan fine, tiedätkö? Mä käännän tässä jointtiin. Sitten tulee vittu vihreä, alkoi huutamaan vaan ja alkoi osoittaa tää niin kuin ihmisille. Mä olisin, että oh, nyt mä niin kuin, on kusessa. Sitten se alkaa puhua englantia. Sitten se vaan, että what the fuck are you doing? You are not allowed to roll a joint. We have a person for that. Sitten se huutaa kyllä naiselle. Hei nainen, tuu tänne. Ja sitten se nainen käärii nää jointit täällä. Sä et sä vittu, et sä niinku teet tänne duunia. Et sä vaan istu tässä ja sit se pystyy toisen naisen sinne hieromaan mun olkapäät. Sillä välillä kun sen toinen hämmäsi vittu käärii mulle jointia. Se oli helpottava tilanne hetki, mutta se oli vähän erikoinen ilta kyllä. Ja mä mietin silloin vaan, että okei, no maassa maan tavoin. Et siis, joo, mutta siis mä voin paljastaa kaikkea tosta. Mutta oli niinku pahoja rikoksia, mitä siellä niinku, mitä mä niinku näin sillä lailla, niinku, että hohojaa ja tällaista sakkia. Että silloin mä tajusin vaan, että nämä ei ole mitään sellaisia wannabe-gangstereita, jotka haluaa huomioon, vaan mä mietin, että nyt näitä ei kannata suututtaa. Silloin oli vähän semmoinen, niinku, että tiedätkö, semmoinen fiilis, että nyt tää on näkään huonosti, tai nyt mä mokasin jotenkin. Että. Joo, mutta joo, se Romania on tommonen se on mielenkiintoinen maa. Siellä ei ole päässyt itse kisareissulla niin kuin isommin todistamaan, mutta minun ystävä, joka oli siellä mukana, niin se kyllä näki siellä sitä, niin kuin, sitä pimeätäkin puolta sitten, ja aika helposti, että ei siinä tarvitse kuin illalla vaan liikkua vähän siellä kadulla keskustan tuntumassa tai käydä jossain kapakassa, niin sä ei ihan Suomessa sillä tavalla ole asia. Sitten oli toinen tarina, oli mä olin samojen ystävien kanssa ja oltiin raflassa semmoisessa ulkoterassilla ja siinä oli sitten se mun tuttavalla oli jonkun toisen semmoisen, siis Bukarestissa on 8 sektoria ja niitä kutsutaan klaaneiksi, niitä sektoreita, ja jokaisella sektorilla on omat säännöt ja omat porukat ja näin niin kuin siinä alamaailmassa. Niin tämä oli nyt sen yhden sektorin kakkosmies, niin kuin, että on se hierarkian ykkönen, se pomo. Tämä on nyt se kakkosmies. Ja se sektorin johtaja käveli siinä, ja tunnisti mun kaverin, ja siinä oli jotain bisneksiä tai jotain siinä. Niin sektorin johtaja tai tokamies tuli se mun pöytään istumaan. Ja mä oon tässä niin kuin minding my own fucking business, tiedätkö, vaan väärin porukko, tiedätkö. Niin se oli ihan kuin jostain vitun mafia-elokuvasta se tilanne. Siis mä en voi keksiä näitä itseksi. Siis mä tuun siihen, se ravintola aluksi, se energia muuttuu, kaikki hiljenee. Kukaan ei puhu, kaikki tietää, kuka se on. Se on semmoinen ihminen, jolle poliisitkaan ei tee mitään, eikä niin kuin,
Että se on lahjottu, kaikki on niin kuin, tiedät, se pyörii sen. Kaikki hiljeni, tarjoilijat tuli heti kysyä, mitä täydellä saisi olla, niin kuin saman tien palvelu alkoi tippumaan. Kadulla oli soittaja, sellainen katusoittaja, joka soitti niin kuin, ja keräsi rahaa. Niin se tuli kysymään, että minkä kappaleen mä saisin teille henkilö soittaa. Onko se, tiedät, niin kuin, että sä päätät, mitä täällä kadulla nyt soi, tiedät, se oli ihan järkyttävää. Mä katsoin sitä vaan, sit mä tiesin vaan, että puhuu niin vitun pimeästä rikoksista siinä, tiedät sä. Mä vaan leikkaan tätä mun pizzaa ja koitan syödä tätä vittu nopeasti tästä, tiedät sä. Ja painu vittu, mä en vaan halua olla mitenkään liitettynä. Väärässä paikassa väärään aikaan. Mitään pahaa ei tapahtunut, mutta mä vaan todistin sen, että tuommoista meininkiä, mitä näkee joskus elokuvissa, niin sitä vittu on oikeasti. Ja sitä ei hirveän pitkälle Suomesta tarvi mennä, että sä näet sellaista. Niin kuin, että... Ei tarvitse katsomaan mun kisoja romaania, niin siinä sitten kun käydään kisojen jälkeen syömässä, niin siinä näkee. Milloin sulla, kummat, miten se meni? Sulla oli kahdet kisat nyt tulossa. Sulla oli... Joo, itse asiassa nyt mulla on 12 days out, 12 päivää on tuohon Saksan kisaan. Ei kun Saksan kisaan. Joo, se on 26. päivä lokakuuta ja sitten olisi tarkoitus mennä tuonne Romaniaan ja se on 9. päivä marraskuuta. Se on sunnuntai, mutta oli se nyt 9. vai 10. päivä. Et tota, sinne on se vajaa 4 viikkoa. Ja tota, no pääkisa on tietenkin Saksa, että kisa kerrallaan mennä ja kaikki. Tunnetko sä olevas nyt jo niinku valmis? Että sä oot valmis jo vai pitääkö sun vielä kiristellä tai jotain? Onko se niinku... Mulla on tällä hetkellä tasan 0 aerobista. Mulla on koko dieti mennyt kertaakaan tehnyt aerobista. Ja tota, no, voipihan se nyt silleen puhua, että mä en halua yleensä silleen kehua, kersku millä tavalla, mutta sitten se, että faktat faktoina, niin mä olin jo kuitenkin 2-3 viikkoa sitten, no 3 viikkoa sitten siinä kunnossa, missä mä olin Romaniassa viime vuonna. Eli niin kuin sanotaanko 4-5 viikkoa edellä, että kyllä tämä kunto nyt on tällä hetkellä, että kunhan tuohon noin NS-viimeistelyt tekee, niin ei tällä lihasmassalla, niin no aina voi olla vähän parempi, mutta on niin kuin tosi luottava fiilis siihen, missä nyt ollaan. Että tänä aamuna just kävin tuossa taas kerran 4 jälkeen aamuyöllä vähän salilla vetävässä poseerauksia ja vaparia harjoittelemassa ja katsoin sitä kuntoa silleen, että minkä verran mä painan ja missä kunnossa mä nyt olen, niin kyllä tässä on tehty asioita nyt oikein. Kaikesta vastoinkäymisestä huolimatta, niin pitää olla siihen tyytyväinen, että mitä on saanut aikaiseksi. Että... Sä oot saanut tosi paljon aikaiseksi, niin kuin mä sanoinkin tuossa viime podcastissa, mikä meni mönkään, että sun kunto on nyt räjähtänyt, niin kuin se on napannut asteen taas jotenkin isommaksi. Sulla on selkäongelmia paljon, sun selkäkin on tosi hyvä. Miten sä oot sitten treenannut selkää? Sanotaan näin, kun sulla on ollut se, että mun selkä paskana ei paljon pysty tehdä fiilis. Niin oot sit hakanut todella paljon isommalla työmäärällä, vaan puristaen kevyt paino. Eli just sitä, mitä me kaikki muut keurakäytät haukutaan, sitä tuntumahinkkaamista. Vai miten sä oot sitten toiminut sen sun selän kanssa, kun sun selkä on ollut mäsänä? Ja muuttuuko se niin kuin normaalista treenaamisesta, miten sä sit treenat, kun sun selkäs on kunnossa? No siis kyllähän mä reenaan raskailla painoilla ja näin, mutta toki silloin kun se on se akuutein tilanne, niin ethän sä voi silloin, mutta kaikista tärkeä asia on tuo keskivartalon vahvistaminen ja se, että se, sieltä se lähtee, että sä saat sinne sen pidon, että sä pystyt tekemään ne selkäliikkeet selkä lihaksilla keskivartalon tiukkana pakettina ja se suojelee kuitenkin sitä selkärankaa. Että mä kävin nyt kesällä magneetissa monennetteko kertaa lienekään, niin se on hauska, kun se on edelleen se pullistuma, niin se on yhtä paha kuin mitä se oli ennen leikkausta 4 vuotta sitten. Ja tota, kaikki muut välit aivan täydelliset. Siis mulla on aivan täydellinen selkäranka muuten, mutta se yksi pirun pullistuma siellä aiheuttaa vieläkin sitä harmia koko ajan aina. Ja tota, kyllähän se, niin kuin, kyllä mä tässäkin niin kuin on, semmoista säteilykipua sitä aina on välillä, mutta tota, mulla on siihen keinot, miten mä saan sen pois sieltä. Et on mulla sitten myös siihen tarvittaessa siis niin kuin lääkityskin, jos on tarve, mutta, tota, mutta ei se sillä lääkityksellä, vaan se on sillä reenillä. Ja kyllähän mä, niin kuin, mitä mä oon tehnyt toisin verrattuna vaikka viime vuoteen selän kanssa, niin mä oon yrittänyt painottaa tuota yläselkää, koska mullahan lähtee laatsit kuitenkin sieltä aika alhaalta
Ja mulla puuttuu, mulla on leveyttä kyllä selässä, mutta sitä paksuutta puuttuu. Ja mä oon saanut sinne sitä paksuutta nyt ihan nimenomaan sillä, että mä vedän ne puristukset oikeasti sieltä reenissä niin yli tavallaan. Että se jää monesti se muutama ykkössentti, tiedätkö, sitä loppupuristuksesta tekemättä. Ihmiset, ne vaan rykäisee se. Ja ne ei sitä kontrolloi siellä ihan lopussa. Niin siihen, kun oot keskittynyt siinä reenissä, että ne... Se viimeinen sentti, kun sä tietysti puristat tänne taakse, niin sitten se ihan viimeinen puristus, niin että se oikein tuntuu siltä, että kun sulla on selkäranka tuossa keskellä ja lihakset menee ympäri, se pitää tuntua siltä, että ihan kun ne lihakset niin kuin... Murskaa se selkäranka. Selkärangan. Mutta se vaatii vaan sen, että oikeasti siellä on mietittävää niitä kuormia ja sitä liikettä, että sä et lähde sinne sitten paukuttelemaan. Mutta taas tämä kaikki on yksilöllistä. Se on yksilöllistä, että osalla se selkä kehittyy siellä ihan sillä, kun vaan hakkaat menemään. Ja sitten vaan toivot, että sulla ei käy mitään. Mä halusin sanoa jotain kumoa, mutta jos mä oon väärässä, eli Pekkakin... Alkoi nyt itse asiassa vähän enemmän valmentamaan, että jos kiinnostaa Pekalta, hyppä Pekan talliin valmennuksiin, sä oppis treenaamaan salilla, niin Pekka on ottanut vähän sen enemmän aikaa nyt valmennustöillensä. Eli jos haluat kokeilla näitä Pekan juttuja, niin ottakaa Pekkaan yhteyttä, mutta puhutaan tuossa selän puristamisesta. Jos me puhutaan aloittelijasta, niin laittaisit sä aloittelija yrittää tuntea niitä viimeisiä senttejä? Koska mun ajatusmalli on se, että jos sulla ei sulla ole massaa, mitä tunnustella, jos ei siellä ole lihasta, jos se hermotus on vielä kehittynyt, niin kannattaako siinä vaiheessa vielä ehkä aloittelijauralla, en mä tiedä, 1-2 vuotta, riippuu kuinka nopeasti se lihasta kehittyy, niin kannattaako siinä hirveästi ekoilla vuosi sun mielestä yrittää tuntea vai miettiä ehkä enemmän vaan kuormaprogressioa? No siis liian hivistelyksi ei saa mennä, koska sieltä ei todennäköisesti saa niitä tehoja irti, mutta jos minä voisin palata tässä vaikka sen 10 vuotta taaksepäin, niin minä tekisin sen niin, että mä ajattelisin ensinnäkin sen, että progressio siihen hommaan. Se, että jos sulla on ihan alkutilanteessa, mietitän tilanne, että sä et jaksa tehdä kuin tangolla kulmasoutua, mutta miksi sä et voisi siinä alussa tehdä sitä kulmasoutua niin, että sä puristat oikeasti sillä selällä, vaikka sä et sitä tunne varsinaisesti silloin, kun sulla ei ole sitä hermotusta vielä kunnossa siinä selässä todennäköisesti. Niinhän se on monesti, että pieni lihas, niin sä et hirveän hyvin välttämättä tunne sitä siinä reenetissä, mutta miksi sä et silloin jo keskitty siihen, että sä veät sen, puristat sen lihaksen ihan loppuun asti ja kasvatat sitä progressioa sieltä, mutta ei liian tarkaksi mennä, eli joku pitää olla progressio siinä koko ajan. Sä et voi junnata siinä samassa paikassa. Ja yleensä se helpoin keino vaan on, ja se totta kai myös ekollisestikin se, että lähdetään menemään vaan painoja lisäämään ja lisäämään ja lisäämään. Mutta siihen kun yhdistää, minun mielestä kannattaisi miettiä se asia niin, että siinä olisi se lähtökohtaisesti se tekniikka kuitenkin semmoinen, että mietit 5 vuoden päästä. Että jos sä teet nyt 40 kilolla kulmasouttu, ja tekisit sen täydellisesti, niin 5 vuoden päästä sä teet sitä saada 30 kilolla sillä samalla tyylillä. Niin kyllä mä uskon, että se vaatii ihan hemmetisti tätä, että sä et lähde rikkomaan liikaa sitä tekniikkaa. Eli käytännössä, mitä sanoinkin jo tuossa, että liian hivistelyksi ei pien mennä, mutta välillä aina on hyvä, niin kuin tiedät, jos olet vaikka mennyt painoprogressiolla ylöspäin, niin sitten stoppaat. Miten mä voisin tehdä tällä painolla vähän tarkemmin? Otanko pikkusen taaksepäin painoissa ja lähden sieltä taas hakemaan sitä progressia. Otan vaikka semmoisen 2 kuukauden jakson ja videoin niitä. Et esimerkiksi tämä on ollut hyvä muuten. Pitää muuten sanoa tähän, mitä mä oon sanonutkin noilla mun YouTube-videoilla. Mä oon muuten siellä aika vähän yliaktivoitunutkin. Mulla tulee joka toinen päivä sieltä videoon. Hyvä, silleen se kasvaa just näin oikein. Mä tykkään siitä, ja vitsi, tiedätkö Timo tässä dietillä, kun mä oon tehnyt semmoista, no miten se voisi sanoa, semmoista samsulekin maista, eli mä yritän myös puhua siihen mikkiin siinä salilla, nyt kun sain sen mikin toimimaan, paitsi mä paskoin ajoin autolla sen yli, niin mulla itse asiassa, mun pitäisi käydä postista hakemassa. Oliko kallis mikki vielä, Rode? No oli, niin se on ollut mulle ihan hemmetin kova reenikaveri, tiedätkö? Pistät sen videon pyörimään
Ja no, se on vielä helppo, kun sä laitat sen kamerasta, sä painat vaan sitä mikistä, niin se lähtee, sä oot niinku etäohjattu sitä kameraa. Niin pistät vaan sen päälle, ja sitten sä tiedät, että kun siellä on se muutama tuhat kattojaa, niin sun pitää tehdä vähän tarkemmin, vähän kovemmin purista. Sun tulee sinne reenatessa semmoinen fiilis, että en mä nyt voi vittu tässä vaan niinku lörpötellä menemään. Että, mutta sitten kun sä kuvaat, niin jälkeenpäin kun sä katsot niitä videoita, niin sitten mä oon kattonut, että vittu, tuo tekniikka on oikeasti ihan hyvä. Ja voisinko mä pikkuinen vielä parantaa, tota, että ehkä offille. Nyt mä en välitä täällä dietin lopulla enää sille mistään niin tuommoisesta, että kohava sopinen reenit tehty läpi. Mutta kuvatkaa niitä videoikaa rohkeasti, niitä omia reenejä. Ja sitten jos teillä on valmentaja, niin lähettäkää niitä valmentajia. Se voi antaa sieltä aika hyviä neuvoja sitten siihen ihan videovälityksellä, että mitä siellä voisi korjata ja muuta. Niin se on semmoinen juttu, että kuvatkaa videoita ja seuratkaa sitten, että jos te olette tehneet sillä 40 kilolla jotain liikettä ja te teette sitä 80 kilolla niin jonkun ajan päästä, niin onko se miten paljon rikkoutunut se tekniikka vaikka siellä? Että se niin kuin, sitten voi vähän korjailla sitä hommaa, jos tuntuu, että eihän tämä mene sinne päinkään. Että nämä liike kyllä liikkuu ja painot liikkuu, mutta millä se liikkuu? Niin. Ja huomioi, nyt puhuu Pekka, jolla on vajaa 20 vuotta kokemusta, ja myöskin minä. Mä aloin tekemään tätä 2021 enemmän. 2020 mä aloin tekemään sitä, mä kuvasin jokaisen treenin, koska mulla on oma sali, mulla on tripod, mä kuvasin jokaisen treenin sarjan. Ja siitä mä opin. Mä lasken hitaasti negatiivinen. Mä en ole ollut edes hidas. Toi meni 2 sekuntia. Mä ajattelin, että mä teen 6 sekunnin negatiivissa, ei ole lähelläkään. Mä näin sen videosta konkreettisesti. Mä näin sen tekniikan. Mä näin sen intensiteetin. Ei olisi tullut yhtään. Sä mä katsoin videot. Kyllä tuolta olisi tullut vielä yksi. Sitten mua jäi vituttaa. Ja mua vitutti vittu viikko tai 10 päivää, että mä pääsin taas tekemään sen seuraavan treenin, koska mä vittu epäonnistuin siinä. Mä en tehnyt sitä failuria. Sieltä olisi tullut yksi. Ja sitten jos mä saan treenikaverin antaa pakkoja, niin sieltä tulee vielä 2 lisää sen yhden päälle. Niin mä tiesin, okei, ensi kerran mun pitää tehdä tuopan on mut 3, toistua enemmän. Ja se toimi. Mä aloin tekemään sitä myös valmennettavilla. Mä oon HC-valmennettavilla, mä oon saanut kuvat yhden treenisarjan. Lähetät sen treenin jälkeen mulle, käydä läpi, mä kerron sulle tekniikat, pitääkö tiputtaa painoa, pitääkö nostaa painoa, pitääkö vaihtaa liike, jos vaan näyttää sun mittapuille tyhmälle se liike, niin sitten vaihtaa liike. Eli se, sä opit sun treenamisessa tosi paljon, kun sä kuvaat. Sä motivoidut siitä, niin kuin Pekkakin sanoi sen, että nyt sä katsoi 2000 ihmistä. Mullakin oli esimerkiksi, kun mä Suomessa olin, treenattiin Vatasen kanssa, mulla oli maastavetoa, mä olin tullut jostain Saikulta tai jostain, mä olin kipeänä ja mä olin heikko olo. Mä tein 200 kiloa mave 12 ja mä olin valitin, ei musta ottaa, mä oon ihan rikki, ei mun voimat lähtenyt. Sitten Vatanen sanoi, vittu sä oot kyllä yksi pillu. Sitten sä laittoi IG-liven päälle, sanoi, nyt siellä on 200 ihmistä kattomassa. Nyt jos sä saat 12 tuolla 200 kiloa maavasta, niin kaikki ne nauraa sulle. Mä tein 7. Aluksi mä sain 2 juusta, just niin kuin toka tuli. Mä sanoin, mistä se voima tuli? Ihan vaan päästä. Ajatuksen. Mä en mä jaksi, mä niin pääsin. No ei tuolla asennetella varmasti nouse. Eli se voi motivoida sua, se voi opettaa sua, mutta myös, jos sä kirjoitat vaan ylös, mä tein tänään 100 kilolla penkkiä 10 toistoa. Se on absoluuttinen 10 toistoa. Kauan se kesti, mitkä sun negatiiviset toistot oli. Kestikö se 40 sekkaa vai kestikö se 60 sekkaa? Siinä on 20 sekkaa, eli 50% enemmän time under tensionita. Eli se on ihan eri asia tehdä se 10 toistoa 100 kiloa sillä, että se kestää 60 sekkaa se sarja kuin 40 sekkaa. Se on 2 kertaa tehokkaampaa silloin, se on puolet enemmän aikaa sen kuorman alla. Eli sä näet myöskin videot aina sen liikesuorituksen time under tension kaikille. Eli suosittelen todella paljon kuvaamaan niitä sarjoja. Mua vituttaa, kun ihmiset haukkuu, nämä vitut tripod kanssa täällä säätänä sälillä, vaan ei, älkää vittu kuunnelko noita, vittu te kehitytte, kun te vaan älkää. Mulla oli itsellä, tiedätkö, vaikka mä olin silloin junnumpana, niin ensimmäisiä varmaan tämän lajin tämmöisiä, ketkä niin kuvaili paljon ja muuta. Ja okei, jälkeenpäin harmittaa, kun mä jätin sen, mutta kun siinä tuli, tiedätkö, semmoiset ajat, että ja se vähän ehkä niin kuin tuli semmoinen hirmu negatiivista täällä Suomessa ylipäätänsä, että mitä sä kuvaat koja, että niitä tämmöistä. No nyt, kun on kuvannut itse paljon, niin muahan ei niin kuin tällä hetkellä no ihan suoraan sanoen, mua ei kiinnosta vittuakaan se, mitä joku ajattelee siitä, että mä kuvaan tuolla kamerakäässä itteni ja näin. Että mä voin kyllä niistä, jos tulee niin kuin viesti, niin mä kyllä sumennan, jos siellä joku ei halua tulla videolle ja se sitä ilmoittaa, että tota, ei halua niin kuin tulla minnekään. Ei siinä ole mitään, se on ihan fine, mutta tota,
ihan rohkeasti vai kun kamerat laulamaan ja tuottamaan itselleen tai sitten jopa muille sitä matskua, että siitä on vaan hyötyä, että se voi olla ihan semmoistakin, jos te vaikka laitatte Instagramin, teillä ei vaikka, te olette ihan vaikka tavisreenäjä, että sille, että te ei ole millään tavalla tunnettu, ja, niin te laitatte ennenkin Instagramin, se voi joku sieltä sun kaveri innostua siitä, ja ne lähteekin salille, että niin kuin tekemään, ja tämähän on niin kuin kansantervettä parhaimmillaan ihan ylipäätänsä, ja sitä ei saa, ellei tuolla oikeasti niin kuin tuo esille sitä treeniä, tuo esille sitä harrastusta ja muuta, niin mä oon tämmöisiäkin pohtinut mielessäni, että... No kun te muut, monet kuuntelette, te ette tiedä meidän tuskaa, mitä me käytiin läpi, koska me katsottiin Pekan kanssa noita salitreenijuttuja lehdistä. Niin. Me ei nähty, me luettiin, miten pitää treenata, me ei nähty videolla, kun se Jay Cutler vetää, ei me nähty niitä juttuja. Oli jotain videojuttuja, mutta ne oli... Ihan oli niinku videoitu ja video camera crew meni sinne salille sen olympiatähden kanssa ja niinku blood and guts jutut, me kaikki tiedetään, Dorian kyllä puhunut, että oli se aika feikki, että niinku huusi siellä salilla, ei ne normaalisti ikinä huutanut siellä välttä, tai pikkusen muris, mutta niinku se ääni meni 50% ylemmäs ja et se, et nyt me nähdään sitä aitoa treenaamista, se on niinku lahja teille yleisö, että näette, opitte omille silmille. Mä luin Arnold Schwarzeneggerin Encyclopedia of Bodybuilding-kirjan kanniskaan, tein tietysti 3 kertaa, ja siitä mä aloin opettelee. Ja Muscle and Fitness and Bodybuilding-lehdet aina lehtipisteessä käytiin läpi, että se oli se, mistä... Mä kirjaimellisesti katoin kuvaa, missä oli uskomattoman hienot kädet. Joku olympiatyypin kädet, tiedät sä? Ja sitten mä katoin joku Steve Kuklos arm workout, tiedätkö? Sitten mä niin kuin, tällä treenillä mä saan tämmöiset kädet. Mä luin ne liikkeet, siellä on 5 hauisliikettä, 5 ojentajaliikettä ja 3 forkuliikettä. Ja mä kävin niitä liikkeet läpi vaan ja toteutin ne omalla tyylillä. Ja se oli se, mitä me niin kuin aloitettiin tämä homma. Et nyt sä vaan katot Pekan video ja sä katot, aa, tolleen me saadaan latissimus aktivoitua, aa, tolleen me saadaan selkä pois tosta. Niin kuin, se on hienoa mun mielestä. No toinen, niin te voitte tehdä sitä hommaa myös muille ihmisille, että kuvaatte ja jaatte, teette sitä. Se on niin kuin hieno juttu mun mielestä. Kyllä, kyllä. Ja tosiaan, niin... Sitä on tullut kyllä nyt harrastettu. Mulla on tossakin, niin mulla on taas kerran, mulla on 5 videoa tuossa työpöydällä, mitkä pitäisi julkaista ja koko ajan pitäisi lisätä. No mä käyn hakemassa nyt taas sen mikin uuden, koska siis PTV-kyn meillä, kun sä et voi oikein siellä kuvata ilman mikkiä, ilman että sulla on siinä tämä noise reduction päällä, koska muuten tulee copyright claimit ja joudut pistämään kaikki äänet pois tuota salilta, niin mun on pakko olla. Hei, uudessa iPhoneissa oli ilmeisesti tällainen ominaisuus. Missä? Arton vittu laittoi jonkun, onko sulla toi? On. Onks 16 Pro Max. No siinä pitäisi vissi olla. Laitapa Artonille viestiä. Se sanoi, että siellä on joku semmoinen ominaisuus, että se ottaa äänet pois. Joo, voi olla, mutta siis mut sitten kun mä laitan kameran kuvaamaan, menee siitä kamerasta 10 metrin päähän, 5 metrin päähän ja puhun niin tällä meikäläisen äänellä. Niin no ei, toi mikki ei äänetä mihinkään. Se on tämmöistä, niin siinä niin, mutta joo, kuitenkin niin. Onko tuota kisareissusta, kuvaat se sieltäkin meille matskuun? Se olisi varmaan ehkä semmoista vielä, mitä me haluttaisiin nähdä enemmän. Joo, itse asiassa kyllä, ja nyt pitää voi sanoa tähän, että mullahan tulee sinne ihan kuvaajakin. Että tulee, niin kuin otetaan sieltä, no varsin virallinen, no on periaatteessa virallinen kuvaaja se on, ja nyt kuulin vielä, hyvät jutut, niin Saksaan tulee muitakin kannustajia kuin pelkkä vaimo ja Toni. Sitten kuvausporukka ja sinne tulee ainakin kohdun Toni tulee ja varmaan Niskasen Pelle tulee. Niin. Meikällä on vähän liian pitkä matka tulla sinne. Sulla on vähän pitkä matka, mutta kato, tulee Romania sitten, kato, muistellaan vähän. Ei, mulla on vähän semmoinen juttu, että mennään ikinä voi mennä Romaniaan, kenenpä kuin näkään. Ei sit sen enempää. Siellä tapahtui jotain. Ei sit sen enempää, en enää ikinä. Tiedätkö, mitä jos sä olet joskus Romania meet, jos olet romanias, niin jos sä olet loukata niitä romanialaisia pahimmalla mahdollisella solvauksella, niin sit sun täytyy sanoa sille futule gura. Mutta älkää sanoko, toi on 100% varma, että menee tappeluksi tai puukottamiseksi, mutta se on semmoinen ultimaattinen solvaus, mikä ne opetti mulle. No näin. Mutta joo, elikkä... Saksa pari viikkoa, kyllä. Siitä 2 viikkoa,
Romania, ja sitten kisat on tältä erää ohi. Täältä syksyltä siihen, ja tuota, nyt kun mä viime kerralla olin siinä finaalissa, kymmenes olin, niin kyllä mulla nyt on tänä vuonna se top 5. Ihan sama, vaikka sinne tulisi se 50 muuta kisaa, joka on hyvinkin todennäköistä, mutta täällä se on mulla se tavoite, että se top 5. Ja nyt kun varmaan, en tiedä kävittekö te podcastia tuossa läpi eilen mahdollisesti tästä Olympiasta ollenkaan, että joo, niin anyway, Mr. Olympiahan oli nyt siis viikonloppuna, ja en tiedä, katoitko yhtään, seurasit sä sitä? En, mutta mulla on vähän noita kuvia tuossa kyllä esillä. Jos... Siellä esimerkiksi se klassikfysiikki, siellä oli yli 50 tyyppiä, ja ihan siis rehellisesti sanottuna, että sinnehän Olympia, Mr. Olympian siis pääsee vaan, jos sä voitat pro-kisaan. Ihan sama, mikä pro-kisa se on tuolla, mutta sun pitää voida. Mä mietin, miten siellä mukaan oli niin paljon? Onko niitä kisoista niin paljon? No kato, kun se on se sivumaa siellä Brasilia, sieltä oli ihan tolokuton määrä. Siellä on niitä kisoja niin paljon. Ei täälläkään ole pro-klassikfysiikkisoja kuin ehkä 2-3. No ei. Ei okay. Täällä okay. Ole. Olette käynyt Euroopassa, niitä kisoja on kuitenkin ympäri maailmaa, niitä on Kiinassa. Ja olisiko niitä sitten, mä luulen, että ne on käynyt Etelä-Amerikassa muuten, ne on käynyt Argentiinaa ja... Just näitä, niin, näitä maita, mutta kuitenkin niin siellä on paljon niitä. Sitten kun mietit, kun osa kisailijastahan on kisannut useammat kisat ja voittanut ne, niin sä on aina blokannut jonkun toisen pääsyn sinne Olympiaan. Mutta ne, ketkä katsoi Olympiaa ja katsoi klassikfysiikkiä, niin olihan siellä oikeasti ihan onnettomankin näköistä porukkaa. Joo, tässä siis... katsotaan nyt, mä laitan tästä ikkunaa auki, niin... Kato tuota määrää. Joo. Siis nopeasti, jos mä lasken 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, KY, KK, KK, KANE, KV, KQ, KC, KKASI, KYSI, 30, KY, KK, KK, KONE, KV, 36, mä näen ainakin tässä kuvassa. Joo, ja niitä oli yli 50, niin... Mä voin ihan suoraan sen sanoa, että kyllä niin kun tietylle olisin pärjännyt ihan jo heti. Niin miksi mä en voisi sijoittua top-5, jos mä vaan saan kunnon kohilleen. En tiedä. Mutta siis top-10 esimerkiksi, niin se oli ihan älytön. Ja minusta oli ihan hemmetin siisti nähdä, että toi meidän Mr. Photoshop, eli tämä Mike Sommerfield, niin, se tuli toiseksi. Se oli kyllä... Vitsin kovan näköinen. Minusta se voitti muutaman posen jopa tuolta Palmsteadilta. No, tuossa tämä ei ole, ootas. Täällä. Minun mielestäni kaikki kunnia, siis Palmsteadin on kuulunut voittaa jokainen olympialainen. Sen mä sanon näin. Mutta sen fysiikka on mun mielestä yliarvostettu. Se ei ole niin mallikas. Silloin takareisi poikki, hauikset ei mitenkään niin mallikkaat, olkapäät vähän epäbalansissa. Mutta se poseeraa, se on tjämppi, se osaa hommansa, se tulee kunnossa joka kerta. Mutta ei noin jalat ole mitenkään niin esteettisen näköiset, tiedät sä, että pyöreät. Eli se ei ole, se on vähän ylihypetetty. Sen buumi on, se hype on mennyt vaan sen somen kautta niin korkealle. Mutta jos me mietitään vaikka tätä, mikä sitä Mike, mikä teidän nimi oli? Sommerfield. Sommerfield, joo. Sommerfield. No kesäniitty, sanotaan sitä kesäniityksi. Mika kesäniitty nyt on tuossa, niin tota... Kyllä tämä on mallikkaampi mun mielestä. Ja varsinkin, tätä mä meinaan. Kato kuinka kapea toi levenee hienosti, hauikset ihan eri malliset. Jos me nyt katsotaan oikeasti tätä kuvaa, ja tämän kuvan perusteella pitäisi sanoa, kumpi näyttää mallikkaammalle. Hauikset on täydemmät, levenee selkä, kapeampi keskivartalo, jalassa erottuu enemmän. Kaiken puolin tässä on enemmän tätä X-frameä, niin kyllä mä sanoisin, että okei, Ursi ottaa pahasti turpaan tässä kyllä. Todennäköisesti trollilta tuolla seassa. En tiedä, miten se pärjäs noin hyvin. Eikö Ursi ollut kolmas? Kolmas oli, joo. Oli saanut kato käsiä ja selkää siihen niin kuin viime vuoteen nähden. Ja, mutta tässä oli... Palmsteadin vie kyllä 100-0 tämän seuraavaksi. Tämä on raiskauspäivävalossa. Tämähän kovaa toi. Ei siinä niinku, mutta tuplat takaa. Tämä on semmoinen mielenkiintoinen. Mä olisin pistänyt tämän jopa tuolle Maikille.
koska katot sen pakaraa, sä katot sitä niin kuin paksuutta tuossa kokonaisuutena, niin mun mielestä tämä vaan oli, tämä oli sommeri. Mutta Pekka, poseerauksen nimi on tuplahauis takaa, ei perse poseeraus. Kyllä. Mä tiedän, että sieltä pakarasta katsotaan niitä säikeitä. Mä tiedän, että me katsotaan sitä rasvaprosenttia. Mutta vittu, se ei ole nyt pelkästään sitä, kenellä nyt on enemmän jotain vitun pakarasäikeitä kuitenkaan. Niin kuin, et... Mut yleinen paksuus sitä, mä sanoinkin. On, koska... on siis kyllä tää, kyllä tää niin kuin... Se on päätä lyhyempi kaveri, joka totta. Taas oli semmoinen. Tässä taas se, että mä en tiedä, paljon tuonne todellisuudessa on pitkä, koska tosta oli puhetta, että se on 167 senttiä, eli se on pienempi. Lyhyempi kuin minä. Mutta sitten jos sä olit 172, niin tavallaan se, että miten toi on mahtunut painorajaan oikeesti. Se on niin kuin se kysymysmerkki. Jos se olisi 167 pitkä, niin se saisi painaa 84 kiloa. Tämä on aika ikävää katsottavaa kyllä. Mä en tiedä, mitä tämä Ursi laitettiin kolmaseksi. Siellä oli 50 muuta kilpailijaa. Oliko se muka niin hyvä muiden seassa? Onko se niin dramaattinen tämä ero oikeasti? Ei, kyllä niin kuin, siis, no, onhan se Ursi kova. On, ja on, on, kyllä. Siis... Ei mihinkään, mutta mä veikkaan, että sieltä 3, 4, 5, niin ne oli ihan niin kuin arpanopala heitetty, koska siellä oli kuitenkin, siis Brion Ansley oli kanssa tosi hyvän näköinen, vaikka se on jo melkein kohta 50 kaveri, mutta se oli siistin näköinen, ja olihan siellä sitten tämä mikä Jose ei muu, mikä se on tämä, mä en muista sitä nimeä. Se oli saakelisesti näköinen, mutta se, että Wesley Visser putosi kahdeksanneksi, niin se oli vähän semmoinen, että toki silloin ne jalat vähän laihan näköiset, mutta eikä vaan vähän, mutta katsotaan siitä, vaikka ne on aika suorat nuo reijät, semmoiset, ei siinä ole semmoista pyörää. Joo, tässä on, tämä on Y-freimi, ei X-freimi, eli se on siis toi ihan huikea toi yläkroppa. Mutta mä en tiedä, tuleeko siellä myös painoraja vastaan, että jos tuossa niinku pitäisi tulla... Niinku... Mä katsoin sen uusimman videon, missä sehän oli, se oli reilusti kuitenkin alle sen painorajan, tai no reilusti kuitenkin useamman 100 grammaa oli sen painoraja alle. Toki nyt on se mielenkiintoinen nähdä, että pystyykö se tuosta enää tuota fysiikkaa viemään enää yhtään minnekään, koska minusta tuo on aika maksimaalinen kireys, mitä voi olla. Se oli todella kovassa kunnossa. Miten sä saat tuosta niin kuin nuo jalat nyt pakattu sille, että ne tulisi tuon yläkropan tasolle? On kyllä kireetä jalkaa, on tuota syvää uraa kyllä. Niin kuin... On, joo, ja ne on oikeasti, voin sanoa, kun livenä on sinne poseerannut sen vieressä ja on heitetty kiviä ja muuta, niin ne uraat tuolla reissä, ne on semmoiset 2 senttiä syvät. Et ne ei ole vaan semmoiset haituvat siinä pikkusen vähän. Mäkin tapasin Wesleyn Romaniassa siellä Bäkkärillä, niin on joo. Muuten iso tyyppi livenä. Jäätävä kokoinen. Sillä oli pitkä ja leveä hartia. Niin se on niin kuin... Joo, se on niin, kuin, siis se on niin semmoinen herkules, kuva voi olla. Mutta taas kerran, niin siellä se toi itselle semmoista, tiedätkö, pientä semmoista... Toivon kipinä, että klassikki ei ole vain pitkien miesten sarja, vaan siellä pärjää myös lyhyemmän, mutta sun pitää olla silloin kunnossa ja paksu. Ja malli. Se malli. Se on kuitenkin se, mitä ne tuolla arvostaavat sitten. Mutta joo, on. Mä odotan kyllä ihan superinnolla sitä, että pääsen nyt taas kisaamaan, että moni selittelee aina sitä sanoa, että ei se kisaaminen ole heille se ykkösjuttu, vaan treenaaminen. Mulle se on se ykkösjuttu, se kisaaminen. Mä odotan sitä, niin kuin jotkut ottaa tietysti jalkareenipäivä tai jotkut ottaa rintareeniä. Mä odotan sitä, että mä pääsen lavalle poseeraamaan. Ei, kyllä mulla oli niin kuin... Kyllä mä tykkäsin tosi paljon siitä nimenomaan, ja siis ylipäätään se kisadietti. Se koko se prosessi, se visio siinä, että sä tiedät, että sä haluat luoda jotain ja sit sä koko ajan teet suunnitelmia sen mukaan ja sä näet päivä päivältä, kun se etenee ja sä koko ajan analysoit, että se menee siihen suuntaan. Se oli se, mistä mä tykkäsin niin kuin kaikessa eniten. Kyllä, niin kuin, se kisaaminen olisi niin kuin kirsikka vielä kakun päällä ja varsinkin täällä Brasiliassa oli kivoja noin kisakokemukset, että mä tykkäsin paljon niin kuin, millainen meno täällä oli Bäkkärillä. Tässä on nyt... Tätä on niin pieni tämä kuva.
Niin näitä on. Ja mua ärsytti striimissä, kun ne kuvasi niin pirun kaukaa aina sitä välillä, niin et sä sieltä erottanut. Varsin kerta tummia kavereita, niin se oli ihan kuin olisit kattonut mustaa seinää vaan, että kun... Nää oli kyllä... Hadi oli, mutta se hadi oli pienempi kuin mitä se oli viime vuonna. Mun mielestä se oli pienempi. Joo. Et se hävisi ihan täysin siinä koossa, mutta vitsi, kato nyt tota tuplat estäpposairaus, niin... Ei vittiä. Mut se kun Samson voitti, niin en tiedä. Sille mä en ole ollut ihan semmonen niinku tiedätkö Samsonin fysiikan fani, mut se tilanne kun ne huusi sieltä, että you Olympia champion ja sitten Samson Daud, niin ensimmäisenä mulla tuli semmoinen tiedätkö niinku Suomi on voittanut jääkiekon maailmanmestaruuden. Tiedät se toihan on selitetty aika monesti niinku varsinkin nyrkkeilypiireissä, elikkä tosi monesti se yleisö ja se fanitus siirtyy sit sille uudelle champille, että se on alta vastaava, että ette halua, että se voittaa, mutta se voitti. Joo. Ja sitten niinku tulee se, että se tapahtuu tosi useasti tavallaan, että... Niinku, et... Joo, mutta sitten taas se, että ihmisenä niin aivan mielettömän sympaattinen, mukava, ei pitänyt mitään kiirettä Romaniassa siinä, juttelin minun vaimolle, kyselin siltä kaikkia, ihan niinku tämmöisiä perusarjen juttuja. Ei pitänyt mitään kiirettä ja jätkä on nyt Mr. Olympia tuolla. En tiedä, miten se muuttuu. Totta kai se varmasti muuttuu siinä. Ei enää varmasti tuolla Päkkärillä ehkä ole niin semmoinen. Tai ei se nyt tulekaan enää olemaan missään muissa kuin Olympiossa varmaan tämä kaveri. Mutta kuitenkin, niin se oli itsellekin. Niin kuin mä olin hirmu onnellinen siitä, kun se voitti. Koska moni on sitä kuitenkin siellä sitten niin paljon kritisoinut, että ei se tule ikinä voittamaan. Ja tiedätkö tälleen. Ei, kyllä mä tiesin heti, että se voittaa, kun mä näin jonkun yhden vertailuun. Mä sanoin, että okei, Samson voittaa. Okei. Okay. No tässä on se, kun sitä ei nähnyt striimiä, kun katsoi, niin se näytti nimenomaan just tuolta. Se et erottanut sitä koiria, kun se oli niin musta. Ja, no et sä tästäkään nää tuplat takaa, niin mitä sä erotat tosta? Et mitään. Ei. Mutta tota, se oli yllätys, että Derekki tuli kolmanneksi. Se oli oikeasti yllätys. Yllätys sinänsä, että harvoin hallitseva mestari tipahtaa tuonne kolmoseksi asti, mutta... Oli vissiin aika pettynyt olonen sinä. Joo, ja me just laitoin itse asiassa tuossa iltapäivällä Niklakselle viestiä, kun, tota, että käypä katsomassa ne rekisteriä, että mulla on varmaan pakko unvoilla tässä. Siis se on aivan psykedeellistä nyt se sen tarinat tuolla ja muuta, en tiedä se kerron nopeasti, mä menen heti katsomaan. No ja... Ihan siis vaan näihin uskontoon liittyviä juttuja. Edelleen kaikki uskoo, mihin haluaa uskoa, mutta elekää tyrkyttäkö sitä koko ajan jo niin kuin esille, että Jeesus sitä, Jeesus tätä. Jeesus on ihan jees ja kaikki uskoo, mihin uskoo, mutta tuota, et sä tuot vaan sitä 20 storyä, tuot vaan semmoisia Jeesus-slokaaneja sinne storyyn, niin musta varmasti tulee putoamaan nyt muuten Derekin tuota seuraajien määrät tuolla Instagramissa tämän päivän jälkeen. Onko niin rankkaa? No, käy katsoa joku kerta tässä illalla tai päivällä. Joo, siis, uskonnot, niin kuin sä sanoit, että ne on hienoja mun mielestä, että ne voi antaa ihmisille todella paljon voimaa, jaksamista, uskoa vaikeisiin hetkiin ja tilanteisiin elämässä, joita meillä kaikilla on. Mahtavaa. Uskontojen virhe on se, että uskonnot, jos niitä ei levitetä, niin ne kuolee. Ja sitten se kuuluu tosi monen uskonto, että uskonto sun täytyy sitten harrastaa niin kuin levittämään ja tyrkyttää. Ja se, mulla tuli just tossa jotkut uskonnon lähetyssairaat, jotkut... Mulla oli keppien kanssa, että mä just lankutin jossain tuolla, olisi tullut sairaalasta, kun oli varvas murtunut. Sitten joku nainen tuli kysyä, että hei, onko sulla jarkka kipeä? Mä sanoin, joo, vähän pieni murtuma. Haluatko se autossa, mä voidaan auttaa tuota parantaa sen nyt tänään. Mä sanoin, että mä olin ihan oikeassa. Mä olin epätoivonen, tiedätkö? Mä olin niin epätoivonen. No mä mietin kanssa, että onko tämä jotain steroidia, mitä se kauppa puhuu. Mä ajattelin, että onko se joku tuki ja mä ajattelin, että okay, onko se jotain. Mä olin epätoivossa siinä hetkessä sen mun jalan kanssa. Mä mietin, että joo, kerro. Sitten kun sä sanoit, että Jeesuksen rakkaus parantaa, mä sanoin, vittuu. Sitten kun mä niinku aloitin jo keskustelemaan sen kanssa, mä tiesin, että ei vittu taas näin. Sitten mä niinku aloin jo, okei, mä aloin ottaa puhelinta, aloin kela Uberi itselle. Niin sitten mä aloin ottaa sitä Uberia siinä 3 minuuttia kuunnella, että Jeesus juttu sen aikaa.
Niin kaikilla rakkaudella ja ilolla ja positiivisuudella se tuli sen sanomaan, mutta no en mä tiedä, olisi varmaan pitänyt mennä ja sitten toteaa, että no ei toi aika tullut toimimaan, vitu tee jumalan persestä. ei saisi olla noin, toi olisi ollut tosi töykeä, mutta miksi mä sanon tämän on se, että mä olin itse aika epätoivoisessa hetkessä. Mieti nyt, jos joku tulee silloin, kun sä oot selkä paskana, ai vittu, kun mä en pysty olla, mun ura oli tässä. Joku sanoo, että hei Pekka, mä voin parantaa sun selän tänään. Sä oot sille heti, okei, mitä? Annottaa. Joo, mitä? Jep. Paljon pitää maksaa tuossa rahat, take my money. Niin kuin, että sä oot tosi helppo kohde. Niin tota, tolleen ne sit kans omalla tavalla sitä levittää. Käytetään väärin. Niin, ja sitten niitä sanotaan, no tuonut iftu kirkkoja, jossa sanotaan, että no hei, että lahjoitat rahaa tähän, niin me varataan sulle paikka taivaasta. Se muuten sanotaan. Niin, pelolla. No, se jeesustelusta nyt tähän. Joo, joo, ei saa, siis uskonnot on hienoja ja itsekin uskon omilla jutuilla, mutta kyllä, ei, siis sama homma, että mutta ei niitä tarvitse tuoda esille kellekään sille, että ne pitää on niitä omia, oman pään sisäisiä juttuja. Joo, kyllä. Se on mulla se itsellä se pointti. Mutta joo, ei tuossa, semmoiset oli olympiat ja on tota, mukava tota. Se antaa tämmöinen, tietenkin niin kuin pari viikkoa ennen omia kisoja on tämmöinen olympia. Se tuopi semmoista tietynlaista boostia, se tuopi ihan itommoisen boostin siihen. Katoitko sä niitä vapaa-ajat paljon siinä olympiassa? No. Ja olin just olin sanomassa, että tota, kun mä nyt tota vaparia tuossa teen ja hion, koska mä aion sen tulla esittämään siellä, niin mä haluan esittää sen vapaarin, niin tiettyjä poseerauksia. Musta on mukava, mä tykkään katsoa noita vapaareita muilta ammattilaisilta, koska sieltä sopii hyviä semmoisia niinku asentoja, esimerkiksi jalkojen asennus. Miten tämä oikein tekee, miten siinä on nuo jalat ja miten se siirtyy tuohon? Niin mä kelaan sitä ja monesti mä sanonkin noille mun valmennettaville ja muille, että tuonne kisaamaan menee, että en mie niinku rupea teille mitään vaparibiisiä ensinnäkään kehittelemään. Teidän pitää itse löytää itselle se sopiva biisi. Ja sitten kun, että no mitenkä sitten moni aina kyselee, vaikka ne ei olisi mun valmennettavaa, mutta ne kyselisi, että mitenkä niinku tuota vaparia, että rupesi harjoittelemaan. Mä sanoin, että YouTube auki, kattokaa Mr. Olympia-kisojen vapareita tai ihan sama mitä ammattilaiskisojen vapareita sieltä. Ja harjoitelkaa ja miettikää semmoiset poseeraukset, mitkä sopii sun fysiikalle ja mitkä tuntuu semmoiselta luontevalta siihen sun fysiikkaan, sun tyyliin ja muuten. Niin siitä se lähtee. Sitten kun on se, sä tiedät sen tietty fokuksen, että kun sä oot semmoisessa putkessa, niin sä yksi kaksi ajattelet tuossa aamulla, kun heräät, että hitto, nyt mä laitan napit korviin ja rupean sitä vaparia harjoittelemaan ja rupean poseeraamaan ja huomaatkin puoli tuntia myöhemmin, että ahaa, nyt tuli poseerattu tässä semmoinen puoli tuntia. Ainakin mulla tulee silleen aina. Mä olin just kysymässä, oot sä yhtä vitu friikki kuin minä, tiedätkö, että napit korviin, musiikkiin ja saattaa olla vain jotain elokuvamusiikki tai jotain. Ja sitten vaan lähtee tekemään niitä liikkeitä, koittaa eläytyä sen musiikkiin, että musiikki menee ylös, liikkeet menee ylös. Kyllä, ja sitä mä teen just. Mä laitan ihan sama joku random biisi. Tänäänkin, niin en mä itse asiassa mä en poseerannut tänään oman vaparibiisin tahtiin, vaan mulla oli siellä itse asiassa joku ihan, joku räppikappale tuli, mutta kun siinä oli niin hyvä tavallaan se viili, sitten mä mietin niitä poseerauksia siinä. Siinä pystyy tosi paljon harjoitella transitiota poseerauksesta poseeraukseen, ja rytmi vaihtuu ja mennä nopeammin ja näin. Ja se, että mä en poseeraa silleen, tiedätkö, niin kuin normaalisti, että mä niin veän ne poseeraukset ihan täysillä ja tälle, vaan mä vaan haen niitä asentoja ja semmoisia ääriviivoja. Ja se oli hyvä, mitä mä tuossa, kun mä kävin reilu viikko sitten tuolla Arin luona, valmentajani luona Ruotsissa, niin just käytiin läpi sitä, että kun sä poseeraat, niin pistä ne, kun sä katot peilistä ittees, kun niin yleensä moni kattoakin siinä, kun poseeraa, niin katot silleen, niin kun sumistat vähän silmiä, että sä et näe kuin ne ääriviivat. Silu. Ja haet laajoja poseerauksia siinä ja tiedätkö silleen, että et keskity niihin semmoisiin yksittäisiin pikkukohtiin, niin kuin monesti tuplat poseerauksia, jos tekee, niin sä keskityt vaan siihen, että mitenkä se haulis näyttää hyvältä, mutta sitten se tajukka, että sä tuota sun reittä jännität tuolta, tai onko sulla vatsakontrollissa tai muuta, mutta sitten kun sä teet semmoisen, että vähän siristät silmiä ja näet vaan ne ääriviivat, sitten kun se on valmista tavallaan se, että no, nyt me aukaisen ne silmät ja tehdään tämä sama homma, niin se tulee niin jotenkin luonnostaan sieltä sitten ne asennot loksahtelee ja sä huomaatkin lopulta sitten se, että jos se olisi yliposeerannut ne poseeraukset, eli tehnyt niin kuin oikein tikistämällä hulta,
pitun typerältä, mutta sitten kun sä teet ne rennosti ja vähän tietty niin jännittelet niitä lihaksia siinä, niin se näyttää niin paljon hienommalta. Että tuossa niin kuin Olympiassakin, kun katsoi, siellä oli esiintyä Diego, mikä klassiksi oli Instagramissa, semmoinen pikkuinen kaveri, aivan jäätävä. Brassitalo. Joo, niin on. Niin siitä oikein näkee, kun se tekee ne poseeraukset, niin semmoista hirmu flowia, mutta silti ne loksahtelee kohille ja se on niin terävän näköisiä ne poseet. Mutta ei se niitä tikistä siellä, niin kuin Suomen kehonrakennusliiton kisoihin menetty ole, siellä on ensikertalaiset raskassa vetämässä, niin siellä on hulluna päät räjähtelee, kun vetee vetää niitä poseja ja tälleen. Mutta mulla on aina... Mika Nyyssä opetti mut poseeraa, mutta täällä on yksi brassi, joka opetti mut tosi paljon poseeraa, ihan vitu hyvä. Niin silloin hyvä vinkki tähän. Se aina sanoi, että jännitä myös vastapuolta, ja jos puhutaan nyt niin kuin, vaikka rintasivulta poseerauksesta, niin älä jännitä, ja nyt puhutaan vaan kädestä, mutta tämä sama pätee tosi moneen muuhun juttuun, niin älä vaan jännitä hauista näin, vaan painat tällä kädellä pikkusen vastaan, ja sitten tällä vaan vähän näin. Niin sä säästät energiaa, sä tasoitat sun energiat, ja sä saat hauksi jännitettyä, ihan vaikka painat 2 kiloa täältä ja 2 kiloa täältä, niin se tip, ja just. Se riittää. Se jännittyy, se aktivoituu, mutta jos sä painat 10 kiloa täältä, 10 kiloa täältä, vittu sä väsähdät nopeasti, ja sä alat tärisemään, ja sit alkaa kramppaamaan, ja hiki valumaan, ja värit valumaan, ja kaikki. Joo, näin justiinsa, että ainut, mitkä kannattaa jännittää oikeasti kovasti, niin on etureijit, sanotaanko tälleen, että ne jääpi monesti siellä, että sä et, jos sä et purista niitä oikeasti, niin et sä saa niitä säikeitä sieltä esille, vaikka sä olet oikeasti kireissäkin kunnossa tavallaan, että kyllä ne pitää niin kuin ne jännittää, mutta et sä hauiksia tarvitse, etkö niin kuin jännittää sille niin kuin ihan supertiukasti kovasti, kunhan se on sopivasti jännitettynä, niin se yleensä erottuukin vielä paremmin, tiedätkö niin kuin. Kyllä. Kyllä, ja aina Mika aina sanoi mulle, että aloitat aina poseerauksen rakentaa aina alhaalta. Ihan sama kuin sä vaikka teet transitio, niin se aina aloittaa tavallaan nilkasta ja varpaista ja pohkeesta takareidesta ja alat sieltä niin kuin tiedätkö, rakentaa se poseerauksen. Siinä ei mene kuin puoli sekuntia loppupeleissä, kun sä osaat sen, mutta sä et unohda mitään, kun sä menet sanasi järjestyksessä. Joo, kyllä. Niin semmoiset tässä. Mutta voin sanoa. Ei ole, vaikka mulla ei ollut aerobista yhtään nyt tässä dietillä, niin mulla ei ole ikinä ollut näin kuoleman olot. Siis mä oon ollut aivan kuollut tässä viimeisen viikon kaksi ja mä en oikein ole. Aika hyvin, sä oot kumminkin jaksanut tulla podcastiin juttelemaan ja onko se nyt joku energiapaikki tässä? Nyt olin tuossa sopivasti just söin tuossa just ennen kuin tähän tuli. Nyt alkaa jo tuntumaan siltä, että kun puhuu niin paljon ja muuta, niin alkaa väsähtämään. Mutta hei, ei ole enää montaa päivää, me todennäköisesti päästään jo, nyt eletään maanantaita, niin tämän viikon sunnuntaina varmaan jo aloitetaan freesailu sitten, koska mä on oikeasti nyt semmoinen oikein rusina, josta on vetty se viimeinenkin imu pois tavallaan, että se on niin kuin ihan naurettavan näköinen, mutta hei, on kyllä tyytyväinen tähän, vaikka onkin kehorakentaja, ei saisi olla itsensä tyytyväinen ikinä, mutta kaikista huolimatta, niin nyt on semmoinen niin kuin fiilis, että tullaan siis näkee parasta Pekkaa. Joo, kyllä. Toki aina voipi tulla jotain. Tämä on ne kriittiset hetket. Esimerkiksi no, viime viikko, eli kolme weeks out, niin treenithän mulla jo nyt käytännössä keveni. Et pakko vaan, ei pysty puskemaan loppuun asti. Tänään kävin tekemässä jalkoja, niin se oli 30 minuuttia ja se oli siinä. En mä pysty tekemään niin kuin ei vaan ole, siellä ei ole kuin sille glykogeenia siellä lihaksissa ja ylipäätänsä sitten niin kuin energiaa, huonot yöunet. Mä mä en ymmärrä, mistä se tulee, se, että sä, niin kuin vaan, sä et vaan saa nukutuksi. Et sä heräät niin kuin 4 aamulla, sä oot nukkunut sen 2-3 tuntia siinä. Mutta silti sä vaan jaksat sen päivän painan menemään sitten kuitenkin niin kuin hereillä. Et, ja sitten jos yrität päiväunia ottaa. Niin et sä saa nukahdettu siinä. Se keho käpi niin kierroksilla. Sä oot nukuttu päivissä nyt, anteeksi öisi. En mä oikein ole sille hyvin saanut, että se on 2-3 tuntia oikeasti. Sitten kun menee yöunet, sit saa koko paketti yleensä. Niin. Joo, mutta mä ajattelen sen asian positiivisesti. Se helpottaa nyt tuossa viikonloppuna todennäköisesti, kun sitten saa vähän syyä siitä enemmän. Ja mehän tehdään nyt silleen, pikkusen niitä lopin just tähän vielä
kisaviimeistelystä, kun monet niitä aina kyselee ja näin, niin mainita, että todennäköisesti tehdään niin, että me vähän etukäteen etukynsiin sitä kroppaa täytetään, tankataan ja sitten himmailla lähemmäksi kisoja, koska kyllä sä, jos sä syöt siellä vaikka 400-500 grammaa hiilaria minun kokoisena muutaman päivän ajan, niin kyllähän ne glykogeenivarastot sieltä täyttyy jo siinä. Ja sitten ei ne siitä päivässä parissa minnekään niin kuin häviä, niin sä voit ihan hyvin keventää siinä, sanotaanko jos lauantaina on kisaa, niin mahdollisesti jo torstaina, perjantaina keventelee pikkusen niitä ruokia. Ja sitten vaan kuivatellaan siinä. Ja tämä on hauska nähdä nyt, että mitä tapahtuu, kun mä oon aika nesteessä tällä hetkellä. Siis silti totta kai sä oot aina silloin, kun sulla on kova rasitus päällä. Okei, Pekka, nyt ihan loppuun. Vilauta vatsaliakset. Vilauta vatsaliakset? Niin, näin ilman. Nyt. No, jos sä nyt kunnossa, niin sä voit skippaa ne kisat kuitenkin. Et, nyt jos nyt sä näyttää paskalle, niin... Vatsat. Tuosta. Vähän käänny toisen suuntaan, tulee valo. Toinen suunta. Käänny vielä enemmän. Käänny. Näin. Nyt näkyy enemmän valoa. There we go. Mut joo, hei. Aamu- ja iltapainon eroa katoin, niin se on semmosen 3-4 kiloa jopa. Mieti. Aika paljon ton pituselle. Joo, se on aika rajuu tää. Mulla on siis, mulla on yleensä 4 kiloa ollut offilla. Niin kun... Mä katon paljon painoa. Veikka mun iltapaino tällä hetkellä. Paljon? 78. En mä vittu tiedä paljon sä painat. Sä... 89,5. 89. No, aika vähän oli. Niin, tää on... Tosi mukava nähdä nyt sitten, että mihin se menee. Ja kun... Mut no, kisa on aika painava sitten. Ei, te voitte kommentoida tuohon alle, että tota, mikä on mun kisapaino. Mitä me laitettaisiin? Ja mikä sun, avita vähän sen, mikä on sun painoraja? Paljon sun pitää painaa? Mun painoraja on. Me ei puhuta nyt, me ei puhuta lavapainoa, vaan puntaripainoa kisoissa. Kyllä. Tota, mulla on... Mä oon yli 168, me mitattiin, kyllä mä pääsen siihen, niin mulla on 87,1 on se painoraja, mutta jos mä oon millinkään alle 168, ja se on mahdollista, kun on matkustukset ja muut, ja mä vähän menen kasaan, että se on niin rajoilla, niin sitten mulla on 84,1 se raja, mutta tota, kyllä mä pääsen siihen siis todellakin siihen painorajaan, ja kyllä mä saan sen sinne yli 168 piettyä sen pituuden, niin. Mutta kyllä sinne varmaan, no en tiedä, kommentoiko tähän alas. Mistä sä oot kerännyt nesteet sitten? Nyt päivän aikana vai? Niin, kun sanot, että nesteinen, niin onko se vain niinku stressiä ja rasitusta, mikä siellä niinku sit kerää? Rasitusta se on totta kai se, kun nukut vähän huonommin ja treenaat ja sulla on korkea vielä toi suolakin ja vettä ei ole vielä säännöstelty. Ja en niin kuin ole mitään vielä sitä vettä. Toki ensi viikolla se vesi pitää sieltä niin kuin stabilisoida ja suola ja muu, niin siitähän se johtuu. Mutta kyllä se tulee hulisemaan sitten aika rajusti alas ja sitten tota, niin kyllä se tulee sieltä sitten menemään alas. Mutta siinä on sitten se, kun me täytetään se lihas, niin sitä painoa tulee siitä, niin tämä on tosi mielenkiintoinen itsellekin niin kuin nähdä, että mihin se tulee menemään. Ja tuota... Sä oot kumminkin mun mielestä tehnyt aika paljon lihaa viime vuoteen. Paljon sä veikkaat? Mä sain 2-3 kiloa. Mä veikkaan, että lähempänä 4. Aika hyvin kuitenkin, jos sulla on niin selkävaivoja kaikkea tässä ollut. Niin kuin, että... Nyt on mennyt, niin kuin, olette löytäneet sitä toimivaa kaavaa just sulle nimenomaan. Niin kuin. Joo, ja se että pitää vielä tähän, kun nyt ollaan testattu mun podcastissa, niin voi silleen sanoa, että vaikka tämä ei kukaan usko varmaankaan. Ja viimeksi me puhuttiin siinä epäonnistuneessa yrityksessä podcastissa niin tästä vähän asiasta, niin edelleen kehonrakennusjutut, mitä tähän liittyy, niin tässä on siis vuosivuodelta alemmaksi. Että tavallaan se ei ole niistä kiinni se homma. Ja moni mulla on itse sama. Mulla on ihan sama. Mm. Et, silloin Karliiton aikoihin, niin... Holy fuck!
Vanha kunnon LKR-liitto, Mr. Photoshop ja pohkeet. Se ei ole kyllä Photoshop ja se äijä. Se oli mä en ole siis ikinä nähnyt ennen forkkua täynnä raskausarpia. Forkussa. Photoshopas niitä kuvia ja muuta, vaikka se oli semmoinen superfriikki. Mutta siis joo. Mutta näin se vaan on ja sun pitää löytää ne oikeat asiat ja edelleen painotan sitä, että kunnollisella treenauksella, ruualla ja kaikki muu siinä ympärillä, niillä ne tulokset tehdään. Ja aika. Tämä on maraton, joka ei lopu koskaan. Tämä on maraton nimenomaan. Sä haluat ottaa noita kehorakennusjuttuja sen verran, että saat sieltä sen hyödyn, sen mahdollisuuden kehittyä, mutta et niin paljon, että sieltä tulee kaikki ne helvetilliset sivarit, tulehduskivut sun muut, jotka estää ja hidastaa sitä sun touhumista. Ja haluat luo epämallikkuuksia sun muuta, kun tökit liikaa. Niin kun Mutta näillä me mennään ja tosiaan sen verran voipi tuohon vielä mainita, että niin kuin puhuttiinkin viimeksi siitä ja tuossa alussakin puhuttiin, niin kyllähän tässä nyt kun ammattimaiseksi menee tämän homman kanssa, niin sillähän mä yritystoimintakin lähdin nyt oikeasti viemään eteenpäin enemmän ja mulla on tulossa siellä kisatiimiäkin muun muassa ensi vuonna itselle ihan virallista ja sitten noita valmennushommia teen ja se on kyllä lähtenyt hienosti kyllä nyt puustautumaan ja on hemmetin mukava, kun paras on mulla 76-vuotiaskin tuossa tuli valmennukseen. Mies vai nainen? Nainen. Ja ihan niin kuin laajasta laita, mutta se varmasti johtuu myös siitä, että ne osaa, varsinkin täältä päin Suomeen vanhemmat ihmiset, mä pystyn niiden kanssa hyvin keskustelemaan, mä maanläheinen ihminen ja muuten, niin jopa semmoiset tulee sitten tuosta kyselemään apuja ihan perus niin kuin ravintoneuvonnassa ja tämmöisessä. Niin minusta on niitä mukava semmoisiakin auttaa, että ei pelkästään niitä 15V-jonneja ja muita, että tavallaan se siellä on... Sä joudut vähän haastaa itseäsi tämmöisten erikoisten, niin kuin se... Joo, ja kun sä joudut oikeasti miettimään ne erot, että et sä pysty semmoiselle 76-vuotiaalle mummolle tekemään ravintosuunnitelmia, että 15 grammaa tätä ruoka-ainetta ja muuta, kun siellä on pelkästään siellä keittiössä, siellä on se lusikka ja soppakaaha, millä ne niin kuin mittaa, niin se pitää vähän niin kuin vaan, että minkälaisia eväksiä ja muita. Mutta kuitenkin näitä on tullut, niin käy katsota kotipohja.comista katsomassa jos kiinnostaa. Joo, kaikki linkit löytyy description boxista. Käykää laittaa Pekkaa seurata hetkomasti YouTuben puolelle. Pekka on aktivoitunut YouTuben puolelle. Kisajuttuja, treenijuttuja, diettijuttuja, vinkkejä treenaamiseen, ilmaista infoa, kontenttia löytyy paljon tuben puolelta. Onko sulla muita someja myöskin? No, kyllä mulla on TikTok ja Snapchat, sitähän mä oon tuossa laitellut, mutta YouTube ja Instagrami, se on se ykkösjuttu siellä, mitä mä päivittelen. Mutta Snappia mä laitan, sinne mä laittelen kaikkea sellaista hölmöä, mitä ei Instagramin laittaa, kun siellä Instagramissa seuraava tyyli mun äitikin minun, niin sitä ei kehtä sinne laittaa. Viime podcastissa me puhuttiin siitä vitun Ninja-jäätelökoneesta. No. Kaikki on myyty, en mä löydä netistä. No ei ne löydy, YouTube-video, maailman paras iltapala, niin heti ne kaikki meni ostamaan sen koneen. No täällä on Brasilia Amazon ihan loppuun myynyt sitä konetta. Se oli joku 600 euroa vielä. Ei, se on se kalliimmin. Mulla on semmoinen parinsa versio. Ah, sä oot köyhä, niin okei. Okay. No eihän mulla kato vielä, mutta kohtahan mulla on massipäällikkö, kun mulla on nykyisellä valmennut. En mä löydy, mä vaan näin, että se oli about 600 euroa pekotin. Mä sanoin, fuck it, ei. Pekka sanottaa hyvä, mä ostan sen, mutta ei sitä se ollut. Mä ajattelin, että okei. Okay. Mä ajattelin, että tää on mun syntymäpäivälahja, mulla on syntymäpäivät kohta, niin mä ajattelin, että tää niin mä aina jos pitää ostaa jotain tyhmä iso, niin sä aina haluat jotenkin se niin kuin järkevöidä, tiedät sä, niin kuin, no muuten ei, jouluhan on tulossa kesäkuussa, sanot tommosia. Kyllä. Mutta hei. Joo, Pekka lähtee tästä muihin hommiin. Laitetaan Pekka seurantaa, boom. Ja joku juttu mun piti sanoa vielä, mä en muista yhtään mikä se oli. No, katsotaan ensi kerran. Hei, Pekka, otetaan sun Saksan kisojen jälkeen sitten recappia, miten meni. Otetaan ehdottomasti. Ja katsotaan sitten kuvia ja sun muita sieltä ja sitten mietitään. Joo. Jeepistä. Hei, tuolla oli jutella ja nyt tämä on nauhoitettu. Ja tämä on ei vittu, no ei. On se nauhoittanut. Hyvä. No niin. Hei, mietitään. Olet. Siellä ja palataan.